mica meno. Posso capitare sta cosa? Quando ha... Oi, questo, nada. Mitä päiväsuja? Erittäin hyvin. Tää on ollut ihan hillitön viikko. Niin kuin laita Hillary Clintonista Valkoisesta talosta, niin tänään oltiin Comptonissa siellä, missä jengi tappoi toisiaan. Kun mä otan uuden harrastuksen, eli kävelen, niin mä oon dallannut 10 kilsaa päivässä. Oho. 5 kilsaa studiolla 5 päivä. No joo. Se on vähän niinku, pystyy polttaa enemmän. Miten toi levyn teko on edennyt? No se on edennyt sillä tavalla, että levy on purkissa. Helmikuussa alettiin treenaa urpojen kanssa ja nyt mä oon ollut 2,5 kuukautta ja jälkeen just hetki sitten kotiin. Jokainen viimeinenkin rääkäys ja rummunisku on narulla ja nyt sitä miksataan paraikaa. Idea on se, että se on Halloweeniksi valmis. Se on niinku hyvä, mä kelasin it from Valentine to Halloween. Se on hyvä sellainen niinku työperiodi. Se mikä mä oon kiinnostanut, että itse asiassa niinku, riippumatta siitä, että millä alalla jengi on, niin jengi on hyvin samanlaisia juttuja. Siis niinku, tavallaan se, että jengi aluksi epäilee itseään, sitten on ollut vastuksia ja koetteluita ja sitten meidän on luovuttaa. Mulla ainakin aluksi niin mä halusin heittäytyä, mutta kyllä sitten oli vaikea, kun sormet oli verillä ja ei ollut tarpeeksi hyvä basso ja Steve Harris Iron Man oli niin paljon parempi kuin minä, niin kyllä mä olin luovuttamassa monta kertaa, mutta siinä taas oli mun vanhemmat, jotka mutsi aina potki mun perseelle ja sanoi, että nyt treenaamaan. En mä tiedä, mä oon professionaali luovuttaja. Nykyistä aina viime metrein jotenkin niinku saa niinku päänsä pinnalle, ainakin tähän mennessä. Mä luovutan joka ilta ja joka aamu ja sit mä juon kupi kahvia ja sit kaikki on taas hyvin. Se on mun mielestä, se on ainakin musiikin kanssa mulle henkilökohtaisesti toi on hirveätä arpomista. Kamppailu on kova ja on lahjakkaita ihmisiä ympäri ämpäri ja sit kun musiikki ei ole pelkästään musiikkia, vaan se on sitä, että ollaan paljon pois kotoa ja se on paljon rankkaa duunia kanssa. Mut eikö se itse asiassa tavallaan eksistentialistinen pohdiskelu kuuluu tähän niinku ihmisen eloon. Ehkä se, että musiikin avulla mä oon jäänyt sellaisen 14-vuotiaan niin kuin henkisellä tasolla, niin mut teiniäkään ei tullut loppua koskaan. Eli siksi se on niin kovin vaikeaa. Mut ilahduttavalla tavalla tasolla. Niin, ja silloin angstiinkin johti, niin jo tottua. Kyllä, se on, angsti on lihas, jota pitää harjoittaa. Murrosikasta tavallaan niin kuin se häiritsee, koska se ei ole vielä tottu siihen riittävän pitkään. Niin, se on, siis se on lihas kuin niinku laulaminen on lihas, se on niinku fillarilla ajaminen. Niin. Kerron, kun se tuskan oppii, niin ei sitä hevin on unohda. No onko se niinku Himin historiassa ollut sellaista hetkeä, että esimerkiksi niinku levyyhtiö laittaa hylkää ensimmäisen demon tai jotain tällaista? Joo, jatkuvasti. Niin. Mutta sanotaan siis silleen, että ensimmäistä demoa, se on lähinnä, että spekuloidaan, jotkut kappaleet ei tunnu tarpeeksi hyviltä. Silloin kun ihmisiä, ketä arvostaa, miksi Asko Kallonen, kenen kanssa tehtiin pitkään hommia, niin miksi Asko A. etärännä, niin mitä se teki, oli se poikki mua pyllylle tekemään niin biiseistä parempia. Se sanoi, että tämä on niin kuin hyvä alku, mutta tämä voisi olla hirveän paljon parempi. Ja totta kai mä niin kuin tappelin kynsiä hampain vastaan, mutta sitten niin pikkuhiljaa alkoi oppia, että ai niin. Että niin kuin, ei se Askosta pahuudella sano. Ei se niin pahaa tarkoita, vaan se yritti vaan saada omasta artististaan kaiken mahdollisen irti ja ymmärtää, saada artisti ymmärtää, että on ehkä enempi annettavaa. Niin tollasia tapauksia tulee jatkuvasti, mutta sitä varten me ollaan hyvässä tilanteessa. Totta kai muut bändin jätkät, me ollaan kaikki silleen kovin aika kriittisiä ihmisiä, niin sitä kauttahan se niin siitä paranee. Niin. Kaikista hirveänhän laiskistuu. Niin. Että ajatellaan, niin että tilanne on hallussa, koska tilanne ei koskaan hallussa. Niin. Se voi olla lähempänä tai kauempana, mutta koskaan ei ole täysin näpeessä. Niin. Jos se on, niin sit on aika niinku mennä haudan lepoon. Niin. Sehän oli itse asiassa se neuvo, joka Obamallekin annettiin, että ikään kuin tärkeet on, että ympärillä on ihmisiä, jotka ei vaan sano sitä, mitä sä haluat kuulla. Ties mie, että joo, se on ihan turhaa tavaraa. Eihän, ja sit suomalaiset, en mä ainakaan kestä kehuun. Mä otan mieluummin tappelen mieluummin kritiikkiä vastaan. Kyllä se sit tuntee ja tietää, mikä on onnistunutta ja mikä on hyvä työ. Ja sit työ itsessään voi olla kans niinku iso onnistuminen. Et mulle tämä tuoreen levyn tekoprosessi on siinä mielessä tärkeä, että tämä on ensimmäinen levy, että mä en ole niinku ottanut kaljaa. Ja mä oon laittanut kaiken sen energian, mikä on aikaisemmin mennyt niinku pubeihin tai krapuloihin, laittanut tähän levyyn. Ja se on sinällään jo itselleen palkinto. Aa. Mutta eihän se nyt riitä.
Niin. Et sitä varten täällä väännetään niin ihan viimeiseen asti ja levy on valmis, kun se on valmis. Ja sit ihmetellään taas, että mikä on se seuraava niin uhkarokkeen heittäytyminen ja mihin. Joo. Luultavasti Australian keikoille siinä helmikuun loppupuolella. Joo. Tuossa Sibeliushan sanoo sit lopulta kuitenkin, että historiassa ei ole koskaan pystytetty yhtään patsasta kriitikolle. Vielä. Niin. Kyllä mä uskon, se on pakko niinku hoitaa. Joo. Et mielipiteitähän on kuin yhtä paljon kuin persläpiä. Mutta eikö kovimmat tyypit on omien itsensä kriitikoita ja niille on pystytty patsaata, joten siinä tapauksessa. Niin. Mut mä ajattelin jotenkin myös näin, että tavallaan, että jos tyyppi jää liikaa ikään kuin ympäristön kommenttien armoille tai välittää niistä liikaa, niin silloin ihminen tavallaan ottaa itselleen vangin rooliin, koska se tekee ympäristöstään itselleen tällaisen vanginvartijan. Onks mä sun vanki, Pekka? Onks mä sun kahleissa? Koska sä oot nyt mun niinku ympäristö. Puhutaan sitten, mitä myöhemmin tehdään, sitten Niin. Kävit sä aikuisten lelukaupan kautta hakemassa niinku... Isältä on tuliaista. No niin, hyvä. Niin, joo, pitää katsoa, että sängyn päädyt kestää. Niin, musta tuntuu, että ihmiset on itse omien niin kuin, ideoidensa ja omien ideologioidensa vankeja enempi tai vähempi. Et eihän sekään, että sä suljet itse kaikesta, niin ei siitä tule mitään. Se on se ihme kultainen keskiviiva, mitä pitäisi kävellä. Ja... En mä tiedä, onko sellaista. Se on ikuinen kompromissi. Tavallaan. Niin kuin Hiili sanoi, kun Hiilas mä oon suomalainen supertuottaja, sanoi, että let's compromise. Mun mielestä se on niin kuin helvetin attityyli. Että se, että sun on usko ja rakkautta niihin tyyppeihin, kenen kanssa tekemisessä sen verran paljon, että sä voit sanoa, että tehdään pari kompromissia. Ja niin kuin läppänä, koska kompromissi on yleensä negatiivinen asia. Mutta niitä joutuu ihminen tekemään koko ajan. Kun sä oot tehnyt ja saavuttanut kuitenkin niin isoja juttuja, niin mitä sä sanot muille siitä, että miten niin kuin nähdä se oma arvonsa ja uskoa omaan juttuun, se lähtee niin kuin toteuttaa sitä. Vaikea sanoa, riippuu kenestä on kyse. Kaikilla on omat tapansa. Musta tuntuu, että mä oon niin onnekkaassa tilanteessa itse, että mä oon vaan elänyt toteen mun päiväunelmani alusta asti. Mä en missään välissä antanut periksi. Joidenkin päiväunelma on se, tai jotkut unelmoisivat lapsuudesta asti, että on perhe, muutama lapsi ja 9-5 työ. Ja silloinhan ne on niinku oman elämänsä sankareita. Mutta tiedän, mun mielestä sit vaikeuksien kautta voitto on siinä mielessä, että mun mielestä ongelmat on tehty ratkottaviksi. Tää on tämmöistä pientä niinku elämän matematiikkaa. Ja sehän tuntuu sitten tyhmältä antaa periksi. Siis missään mielessä. Kun mietin tätä Dignity-hanketta, niin esimerkiksi mun tuli mieleen niinku sun pokka asenteena. Mikä se on jäänyt? Mikä sen pokan filosofia lyhyesti on? Niin, pokan filosofian siis lyhyesti kiroilemalla. Siis on kuitenkin se meidän Mikko Henrik Julius Paanasen klassinen, että jos meno ei miellytä, niin aina voi painua vittua. Ja mun mielestä siitä on hyvä lähteä elävä pinkkinä. Tarkoittaa vaan sitä, että tee sitä, mitä haluat tehdä. Ja tee sitä täysillä. Ei tässä nyt hirveästi pelimerkkejä eikä aikaa kellään jäljellä. Varsinkin kun 2012 lähestyy ja Maija-kalenteri on vetää viimeisiä henkäyksiä, mutta mä uskon, että sellainen urpomainen painaminen eteenpäin vaan läpi harmaa kiven, mikä suomalaiset sujuu varsin mainiosti, niin musta tuntuu, että se on niin hyvä lähestymiskohta kaikkeen. Koska kyllä kaikilla on unelmia, mä uskon, että suurin osa niistä voi toteuttaa. Ja mä aina arvuttelen oman pokkani niin kuin volyymiä niin kuin päivittäin. Ja en mä tiedä, ehkä se on semmoista niin kuin Vermon ravirataosastoa, että laput silmilleen vaan katsoo eteenpäin tunnelivisioon vaan yhteen suuntaan ja keskittyy siihen asiaan eikä aina minkään muun painaa. No. Tavallaan härskiin, mutta kyllä se myös on ainakin meidän tapauksessa tuottanut tulosta. Että antakaa latua tyylisesti. No. Et vähän juhamiantoa ja antaa sen rään valua. Ei sillä ole mitään merkitystä. Pääsee, että sukset luistaa. Yeah.